No niin. Ottais mä lennän vittuun tää saatana ove. Ätki ikkuna joskus. Hiljaa. Oho. Pitkä keppi. Vedä vai? Ei, mutta se on kenkiä. Tää pitää joo, se lähtö. Mikäpä se se on? 405. Kuin vanha se oli? Niinku semmoset soosit. Eikö siis? Mä en muista pitää. Mä vittu kajutimme sitten tonne puolelle. Niin kai ei enää missään kiinni. Toimitko molemmat vielä? Joo. Mitkä? Okei, vähän käsiä. Kyllä se vielä menee. Ei, sun kamera.